Moi kaikille, tänään on maanantai ja tänään me pääsemme pelaamaan Flirttistoria. En jaksanut eilen, koska lol reasons. Nyt mä oon täällä mun huoneessa, vaikka mä en koskaan halua olla mun huoneessa. Mutta olinpas huoneessani. No en mä tiedä, en mä vaan jaksanut kuvata eilen. Vietä aikaa luukakaverisi kanssa, odottaa se sen baariksen saapumista. No tehdään niin sitten. Mennään tuonne, vaikka mun ei kyllä koskaan pitäisi mennä tuonne. Mä taisin muuten käydä tuolla ennen kuin mä menin tuonne. Hyvin, miksi täällä on näin äänekästä? Heidän pitäisi olla lähistöllä. Täällähän te olette. Oliko täällä tarpeeksi aikaa löytää jotain? Oi Kristus. Tää on silti ihan sairaan. No oliko? No se ei ollut helppoa, minulla oli aikaa tutkia joka nurkka, mutta emme löytäneet paljon mitään. Tiedämme, että tunnit peruutetaan koko päiväksi, mutta osallistuminen on pakollista. Löysimme viestin rehtorilta, jossa puhuttiin asiasta. Selvitimme myös, että koulu on käyttänyt hieman liikaa rahaa viime aikoina. Rehtori ostanut uuden bemarin. Pöydällä oli tulosta tilitienoista. Emme ymmärtäneet kaikkia, mutta se oli selvää, että koulu on taloudellisissa vaikeuksissa. No huhhuu, miksi aikuiset ei saa käyttää raheita? Joten rehtori aikoo varmasti pyytää meitä vapaaehtoisesti työhenkilötäkseen varoja kassaan. Oletteko varvoja? Onko se edes laillista? Lapsityövoimaa. Ehkä pidämme myyjäiset. Yeah, we can sell our own asses. Aivan, pystyttäisimme kojuja ja koulun ulkopuolelta tulisi vierailijoita pelaamaan pelejä ja syömään herkkuja. Se olisi hauskaa, mutta koska emme tiedä varmaksi, artikkelin kirjoittaminen on hankalaa. Etkö luota päättelykykyymme? En keksi mitään muutakaan selitystä. No kui Ratchet on kirjoittaa jostain vaalla heistä. Meidän on joka tapauksessa alettava kirjoittamaan artikkelia, tai emme ikinä saa sitä ajoissa valmiiksi. Ai niin, meillä oli tommonen ihme. Sopimus Pegin kanssa. Voimme jäädä tänne kirjoittamaan. Jäämme pitkäksi aikaa luokkahuoneeseen. Osallistumme kaikki artikkelin kirjoittamiseen, ja meillä oli hauska. Tosi. Tarvinnut pitämään artikkelin ja tuomaan sen huomenna kouluun. Mut koska minä olen minä ja tämä peli on tämä, minä en tuo sitä huomenna kouluun, koska olen unohtavainen kultakala. Emme saaneet sitä täysin valmiiksi, mutta alkoi jo olemaan myöhä. Rosalien oli mentävä tapaamaan Leijia ja Iriksellä oli tekemistä musiikkikerhossa. Minun taas oli tarkoitus mennä etsimään Boris ja ostaa uusia sukemien tuntia varten. Parasta mennä heti liikuntasaliin, Boris on varmasti jo saapunut. Ei tarvitse myös mennä kauas. Onne, tulit varmasti hakemaan kasan asusteita kemian tuntia varten, etkö väin? Joo, tulin! Tässä kaikki tarvittava. Katso asu. Se on varmasti erittäin hehkeä. Mikä toi paita on? Ja miksi mulla annetaan platformit? Jos se vaihtaa sen nyt päälle, niin auta armias, mä vaihan noi vaatteet takas. Joo, anteeks nyt vaan, mut I ain't gonna play with this shit. Maksan asusta Borikselle ottaessani vastaan oikean kokoisen asun. Siis noi platformit must go. Nyt voin mennä kotiin, mutta ehkä voisin ensin kävellä kaupungilla. Minun tekee mieli haukuta hieman happea. Sä et oo kävelemässä yhtään mihinkään ton näköisenä. Nyt me lähdettiin vaaterikille, kaapille. Tadaa, olen taas kaunis. Nyt voin lähteä kaupungilla, kun en näytä miltään huumeperseeltä. Onks ton jääkaru? Mikä mun tehtävä oli? Mä en muista. Apua. Missä mun musiikit on? Tai no ei mulla ei oo mitään musiikkia. Mulla on vaan tämän vammaisia taustaääniä. Mennään kotiin. Ui saatana. Noin. Asunnolle. Ihanaa olla taas kotona. Ja kunnollisissa vaatteissa. Täytyykin heti laittaa kaikki valmiiksi huomista varten. Siten en unohda mitään tällä kertaa. Laitan kemian tunnin asun ja Pegin artikkelin valmiiksi laukkuun. Onks mun laukku? Minun täytyy ehkä puhua asusta vanhemmilleni. Joo, koska mä en todellakaan ole laittamassa niitä. Lähden huoneessani mennäkseni pyytämään äitieni maksamaan asun hinnan minulle takaisin. Miksi? Näet sä kuin raheissa oot? On puhelimessa luultavasti Agatha Tellin kanssa ja hän näyttää todella tuohtuneelta. Ymmärrätkö, se todella teki ison loven budjettiin. Meidän loven tuli niinku love! Toivottavasti se oli sen arvoista. Vanhempieni tosiaan täytyy korjata auto äskettäin.
Nyt ei ehkä ole paras hetki pyytää rahaa, kysyn asiasta myöhemmin, jos et vaikka kysy koskaan. Seuraavana päivänä herään hieman stressaantuneena. En tiedä johtuuko se rouvan Della Neineistä, mutta jännitän kemian tuntia. Voisi tehtävä kouluun. Tuonne. Saapuessani koulun näin Lysanderin, joka oli juuri astumassa ovesta sisään. Lysander! Hei Ande. No oletko yhtään huolissasi tämänpäiväisestä kemian tunnista? Tunnet minut, en ole kovin stressaavasta tyyppiä. Haha, juu, se on totta. Toivottavasti saan istua vieressäsi, siitä minulla olisi varmempi olo. Toivottavasti ehdin kirjoittaa artikkelini loppuun penkille ennen kurssin alkua tai muuten oli jämöisä. Toivottavasti emme istu mierekkään pöytämme, musta taisi varmasti taistelu Tannerta. Pinne! Sanotaan A, koska me ollaan kilttei. Ai niinkö, en tiedä, olenko kovin rauhoittavaa tyyppiä. No haista vittu sitten, jos sä et halua ottaa mun komplimenttia vastaan. Ei ole mahdotonta, että opettaja pistää meidät istumaan yhdessä. Olemme mielestäni melko täydentäviä. Jos viittaa taitoasi löytää kaiken, mitä kadotaan, juu, olen samaa mieltä. Hehe, hyvä juttu, kaveri. Menemme koulurakennukseen. Parempi etsiä Aleksi, Armin ja tytöt, jotta voimme kirjoittaa artikkelin nopeasti loppuun. Miksi et sä sanonut, parempi etsiä kaverit? Okei. En mä usko. Aha. Haluaisin istua sinun tai Kimin vieressä kemian tunnilla. Juu, se olisi hienoa. Istuisi mieluummin jonkun kundin vieressä. Harmi, että emme voi valita istumapaikkaamme. Sanotaan A, koska oishan se ihan kiva ja sekin varmaan tykkäisi. No niin, on mukavampi istua kavereiden vieressä. Älä muuta, virkas sisko. Joku pelaa täällä korista, mutta täällä ei ole ketään haamuja. Hiiriä. Olen valmiina taisteluun. Häh? Mihin taisteluun? Kemian tuntiin tyhjä. Tämän iltapäivän kurssia varten ei antaa partnerin järjestää minua. Olet oikeassa ja minäkään rauhoitu edes tiedä, kenen vieressä tulet istumaan. Tämä ei ala kovin hyvin, jos nyt olet tuollaisella asentella. Mä agreein sen kanssa. Ai niinkö, mitä aiot tehdä noilla tikkukäsillä? Hei! Mulla on tää robottikissa, se piäksää kaikki. Are you ready to rumble? Enemmältä odottaa iltapäivän kurssia, sieltä tulee varmasti mielenkiintoinen. Mennäänkään enemmältä odottaa, vaikka minua jännittää hieman. Niin, en oikein ole varma koko kurssista. Ei sinun tarvitse minulle esittää, en ole opettaja. Mä sanon B, koska mua vituttaa se kurssi. Lova Delaneine on tosiaan hieman ankara, mutta kaikki tulee sujumaan hyvin, jos vain keskitymme tunnilla. Niin, no, se on meidän ainoa chanssi. Selviytyä koko paskasta. Vihdoin olet täällä. En tiedä nyt, missä meidän oli tarkoitus tavata. No, yllätys, että olemme samassa paikassa kuin viimeksi näin teidät. Muistatko ottaa artikkelin mukaan? Juu, muistin. Aloitetaan heti niin voimaan, että artikkelin Pegille ennen kemian tuntia. Juu, aletaan kirjoittamaan. Artikkeli ei ollutkaan niin valmis kuin ajattelimme. Well, shit. Jokainen halusi kirjoittaa jotain, emmekä aina olleet yksimielisiä. Artikkelin kirjoittaminen vei 5 kauemmin kuin odotimme. Saimme kaiken juuri ja juuri valmiiksi, kun oli jo aika mennä tunnille. Paras kiirehtiä, pidätkö sinä artikkelin, Ande? Okei! Muista tehtävä mennä luonnontieteiden luokkaan. Sinne mä menen. Voisin kerrokseen. Nostamme luonnontieteiden luokkaan mahdollisimman rauhallisesti. Ja Delaney ei flippaa, kun se kuulee jotain knock-knock ääniä. Kaikki taitavat nyt pelätä opettajaa hieman. Päivää kaikille, ennen kuin aloitamme toisen kurssimme toisen... Mitä? Toivoisin, että kaikki pistävät asianmukaisen asun ylleen ja kaikessa hiljaisuudessa. Kiitos. Kaikki laittavat takit ylleen ja kuiskailevat keskenään. Nyt se huutaa turpakiin. Ei, toveri! Mä käyn vaihtaa sen taas heti tämän jälkeen. Oh. Tai no, ehkä mä voin... Tai no... Mä oon savake ja mä en todellakaan aio olla näissä vaatteissa. Enää yhtään kauempaa kuin minun pitää olla. Joten BRB. Fuck, mä unohdin noin saatanan lasit. Arrgh! Noin, nyt minä olen taas kauniin kankea. Voin palata takaisin luokkaan. Hienoa, että kaikki ovat valmiita, kerron teille testien tulokset. Aha, bitch, I'm ready, okay? Kaikki pidättävät hengitystä.
Luen teille luettelon partnereista Nat Haniel ja Lee. Mitä vittua? Vilkaisen Nat Hanielille, joka ei vaikuta kovin ilahtuneelta. Iris ja Aleksi. Heillä kävi tuuri. Heidän pöydässään tulee olemaan hyvä tunnelma. Sitten sille, hei, Lysander ja Capucine. Hyi, Lysander minä. Säälin sinua. Tuota yhdistelmää en odottanut, mutta he tulevat toimeen. Minun oli tehtävä yksi kolmen hengen pöytä. Kyseisessä pöydässä ovat Peggy, Charlotte ja Violet. Okei. Jatketaan kahden hengen pöytien kanssa Kentin ja Castiel. Oho. Shit, boys. Kentin näyttää hieman huolestuneelta. Castiel taas pitää välinpittämättömän ilmeen kasvoillaan. Opettajan pitäisi ehkä miettiä testiään uudelleen. Sen tulokset ovat hieman outoja. Bye. Amber ja... Oi ei ole niin kiltiällä sanon nimeäni. Armin. Armin aukaisee suunsa kuin aikaakseen huutaa. Ai, mutta Aleksi talloi hänen jalalleen, jotta hän pitäisi suunsa kiinni. Aleksi on niin anime, mua itkettää. Armin ja Amber, ihan oikeasti testin tulokset ovat naurettavat. Melkein kaikilla on jo partneri. Ande ja Rosalia. En voi uskoa, että tämä on mahtavaa jännitin turhaan. No kai kun mä katsoin vastauksen netistä. Rosalia katsoi minua hymyillen leveästi. Meillä kävi todella hyvä tuuri, tosi kuin eräille. Ja viimeiseksi Kim ja Melody. Jee. Yeah. Voitte nyt istua partnerien viereen. Ja rauhassa, kiitos. Olen hiljaa, kiitos. Istun Rosan viereen. Rosa edelleenkin on tällainen vähän paljasta pintaa näkyy täältä kemian takinalta. Hienoa, tänään työskentelemme aspiriinin synteesin parissa. Okei. Okay. Kirjoitan kaikki vaiheet taululle ja kuljen pöydästä pöytään katsomassa, miten pärjäätte. Voitte hakea kaiken tarvittavan materiaalin. Ja missä on materiaalin lista? Yksi parhaimmista. Lopeta. Kaikki hakevat kolvin, polttimen ja muut välineet, joiden nimiä en enää muista. Opettaja kertoo meille kokeilun päämäärät. Minulla oli vaikeuksia ymmärtää kaikkea. Hänen juttunsa on melko monimutkainen. Meidän on seurattava tarkasti taulun ohjeita, jos haluamme onnistua. Tarkoituksena on valmistaa organin synteesi seuraavalla protokollaa. Protokollaar. Kop, kop. Kop, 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 kop. Rauva Delaney, ei nostaa turhautuneena katseensa kattoon. Mitä nyt? Herra Fart tulee luokkahuoneeseen vaivautuneena. I'm sorry, bitch, that I have to interrupt your fucking stupid class, but... You know. Anteeksi, että häiritsen kesken kurssin, Rauva Delaney. Mikä tänä? Sinä? Asia liittyy siirtosi koskeviin papereihin. Rouva Shermanski haluaisi jutella kanssasi, kuka on Shermanski. Eikö se voi odottaa? Näet kyllä, että olemme juuri aloittamassa. Ymmärsin, että rehtori haluaa nähdä sinut heti. Rouva Delaney ei huokaisi ja selvästi ärtyneenä. Hyvä, toivottavasti se ei kestä kauan. Ja toivottavasti hän antaa sinulle chill pillin. Hän kääntyy meidän puoleemme. Jätän teidät suorittamaan kolme ensimmäistä vaihetta. Olkaa varvaisia. Etikkaha. Anhydridin kanssa se on syövyttävää. Älkää siis koskeko nesteeseen. Tulee rohkaisemaa. Opin, onko tässä luokassa oppilaskunnan jäseniä? Nyt hän ja Melody nostavat kätensä. Hyvä, toivoisin, että valvotte luokkatovereita, niin halua pettyä tullessani takaisin. Rova Delaney ei lähte herra Varaitsen kanssa luokassa täysin hiljaista. Muutaman sekunnin ajan. Kunnes kaikki on silleen, vittu mitä paskaa, ja puolet on silleen, parasta paskaa! Kaikki alkavat puhumaan samanaikaisesti. Rauhoittukaa, olkaa niin kilttejä. Bitch, mulla ei ole edes vaatteet päällä. Tai siis on mulla vaatteet päällä, mutta ei siis niinku sun. Tyhmiä kemian vaatteitasi. Meidän täytyy alkaa hommiin, kuten Rova Delaney sanoi. Tämä on todella typerää. Hän haluaa, että työskentelee, mutta hän ei edes ole täällä auttamassa. Minä en ainakaan tee mitään. Älä luule, että teen kaiken yksin. Chile, se on vaikeat. Miksi et? Kaikki alkoivat juttelemaan ja kiusaamaan partneria. Nat Haniel ja Melody luovuttavat. Ehkä meidän pitäisi aloittaa. Eikö? Vakaisee. Jos on pakko. Ohjeiden mukaan meidän tulee pistää 5 grammaa salisyylihappoa kuivaan Erlenmeyer-kolviin. Tuo minulle pelkkään sijaan saksaa. Älä nyt, tämä on kolvijuttu. Tämä on se kolvijuttu. Ja sen hapon nimi on varmasti merkitty pulloon. Tosin se on varmaan pistetty niinku sen kemiallisella merkillä. Yritämme parhaamme mukaan aloittaa kokeilun. Huomasimme kuitenkin nopeasti olevamme jumissa, että ohjeet eivät olleet kovin selkeät. Emmekä ilmeisesti olleet aineet, jotka ajattelivat samoin. Moni opiskelija nousi ylös ja meni toiseen pöytään katsomaan, mitä muut tekivät. Turha jatkaa, jos muut vain ottavat reinoista, emme muuta kuin odottaa, että opettaja tulee takaisin. Oletko varma, minusta meidän pitäisi ainakin yrittää? Sinun kanssasi on turhattava työskennellä, sinua eikin yhtään kiinnosta. Niin, kaikki vain juttelevat, joten ei tee mieli tehdä mitään. Mä sanon A, koska me ollaan nyt Hikari, eli japanilainen tyttö.
En ymmärrä, miksi rehkimi opettaja sanoi, että meidän on tehtävä ensimmäistä 3 kohtaa, olemme suurin piirtein valmiita. Suurin piirtein. Älä nyt estä mitään haittaa, lösuttelemme muiden kanssa hieman. Hyvä. On. Menen Kimin ja Melodin luo, menen Iriksen ja Aleksin luo. tuota. Mennään Iiriksen ja Aleksin luo. Olen niin kamalan kömpelö. Oho, mitä täällä tapahtuu? Iiris kaatoi sekoituksemme. Voi vittu. Se ei se ole hauskaa, pilasin kaiken. No ei kukaan nauranutkaan. Ei se mitään. Se toi vähän toimintaa tähän tuntiin. Iiris, jos olisin sinä, pitäisin käsinetkisissä, niin siivotessani tuota sekoituksen näyttävät hieman näyttää hieman oudolta. Ai, oletko sitä mieltä? Lattialla valonnut liuos kuplii äänekkäästi, se ei varmasti ole normaalia. Kohta räjähtää. Minä autan sinua, minäkin autoin heitä siivoamaan ja jatkoin sitten kierrostani. Menen näet Häänielin ja Niin-Liin luo, Kästielin ja Kenttiin luo, Lysenterin Kapasinin luo, Arminin ja Ämberin luo. Me mennään Kenttiinin luo. No älä vapise noin paljon, pudotat vielä koeputken. En minä vapise, okei, anna minun tehdä tämä. Mistä se takki sopii sille? Kenttiin ei vaikuta kovin itsevarmalta. Tulitko auttamaan meitä muodoton laiheliini? Onks tää nyt joku real women have curves? Tapa itses. Ei tulla mitään oikeat puhu mistään mun muodoista. Silleen vittu kato itteäs vuoro. Mitä sinä sanoit hänelle? Don't worry, Kentin. I'll beat his sorry ass. Rauhoitu prinssi uljas. Ei se ollut ilkeä. Eipä. Oli se vähän, mutta eihän kun en olisi jo tottunut siihen. Vittu vuoro. Tapa itses. No, mitä teillä sujuu? Pärjäämme kai aika hyvin, en kysynyt sulta. Helppo sinun on sanoa, olet istunut siinä kädet ristissä koko tunnin ajan. Onko siinä jokin ongelma? Ihan oikeesti, nyt menet vähän liian pitkälle Kästiä. Sinun pitäisi pitää puoliesi Kenttiin. Kuka taas ajattelisi, että on? Tuo ei ole kovin reilua sinulta. Sanotaan A, koska tuo on kusipää. Lievästi sanottuna. I know. Hei Rahuto, ei tämä ole minun vikani, hän näytti viihtyvän työskennellessään yksin. No kuka haluaisi työskennellä tuollaisen paskan kanssa? Niin varmasti, parempi mennä muualle, täällä on kirjaa tunnelma. No, I don't want to. Peggy ja Violet seisoskelevat luokan takanurkassa. Menen heidän luokseen. Mitä te teette? Meidän paikkamme vietiin, joten emme voi mitenkään työskennellä. Häh, mutta kuka? Arvaa, katson 3 hengen pöytää kohti. Jaa. Amber ja Lee istuvat Peggyn ja Violetin tuulella juttelemassa Charlotten kanssa. He ovat todella itsekkäitä. No älä. Se on minun vikani, menin juttelemaan Alexin kanssa ja Peggy seurasi minua. Ei se ole mikään syy, jos he haluavat keskustella keskenään, voivat tehdä sen jossain muualla. Olet oikeassa, menen pyytämään heitä siirtymään muualle. Mä tuun mukaan. Ehkä ei se ole suuttumisen arvoista. On. Ei kukaan tule suuttumaan, aiemme vain jutella kohteliaasti aikuisten ihmisten kanssa. Ai aikuisten. Peggy kävelee 3 mikkoa kohti. Anteeksi nyt, mutta minä ja Violet haluaisimme paikkamme takaisin, voisitteko mennä keskustelemaan hieman kauemmas? Niin kuin täällä ei olisi muita paikkoja. Voi vitu vuoro. Eli teillä ei pitäisi olla vaikeuksia mennä muualle juttelemaan. No, ei tarvitse kuitenkaan suut, nyt mä vedän sitä turpaan. Mitä tää oikein tapahtuu? Palatkaa paikalleni. Välittömästi! Hui, tauko on päättynyt. Palaan paikalleni. Olen todella pettynyt teidän luokkanne. Luin tietä kypsemmiksi ikänne puolesta. Palatkaa hommiin. Tätä hän nostaa kätensä ylös. Etkö sinulle oppilaskunnan puheenjohtaja pyysi sinua valvoamaan muita, mutta se ei ilmeisesti ole vahvuutesi? No ei kyllä. Anteeksi rouva, mutta suurimmalla osalla opiskelijoita oli vaikeuksia ymmärtää kaikkia ohjeita. Mikä taas selittää hälinen? Voisitko selittää vaiheet meille uudelleen? Rouva Delaney katsoo häntä kuin idioottia. Ok. Hän kertoo kaikki vaiheet eri sanoin, mikä ei muuttanut asioita meidän kannaltamme. Selitettyään vaiheet uudelleen, hän alkoi kiertelemään pöytien edessä, missä vaiheessa menimme kuin yhtäkkiä. Mitä sinä oikein teet? Pienellä liekkiä. Anna se olla, teet ihan mitä sattuu. Sinä senkin! Boom, braum. Okei. Minulla kesti hetki töitä, mitä tapahtui. Luokkahuone alkoi täyttyä savulla. Ei vittu. Ämpäri ja Armin hyppävät ulos työleiltään säikähtäneenä. Näyttävät tosi säikähtäneeltä, etten sanois. Rova Delaney kalpenee. Vittu, se näyttää pelottavalta. Voi kauhea. Pysykää rauhallisena, evakuoidaan luokkahuone. Täällä on jotain myrkyllisiä paskoja. Evakuoidaan! Huonossaan koko ajan enemmän savua. Mennä. Menkää ulos juoksematta. Meidän on palohälytin alkaa yllättäen huutamaan ja kaikki alkavat taas panikoida. Ai ei, se sitten jo kohta tulee. Vitsi, Rosalia näyttää kyllä kummalta.
häivytää täältä. Totta. En jää tänne enää sekunniksikaan. Sekunti meni, jos oot silti täällä. En pysty hengittämään. Kuole! Kuole! Kapustin ei ollut ainut, joka oli paniikissa. Näin Violetta tarraavan Pegin hihan ja Iriksen pitämässä Aleksista kiinni. Rauhoittukaa, älkää juosko. Nathalie rouva Delaneinen siirtyy luokan ovelle varmistamaan, että kaikki poistuvat luokkahuoneesta. Jättäkää tavaranne, siirtykää kaikki pihalle. Tulee Ante, nousin ylös järkyttyneenä. Dubionesta vaisin vaan silleen, jaa. Ohettaessani Arminin ja Amberin pöydän näen tuhoutuneet ja mustat materiaalit. Olisi tehtävä äkkiä poistaa luokkahuoneesta ja mennä koulun pihalle. Savu leviää käytävälle. Miksi te sulkenut ovea? Haluan mennä kotiin. Mitäs vaikka kuolisit? Eihän tää kysy siellä, että tulipalo täällä on vaan paljon savua menon ja mentävä ulos, jotta me hengitä sitä. Jep. Jatkakaa matkaa ulos, älkää viivytelkö. Apua! Se seuraa meitä, se on niinku se Lostin savupaska. En voi uskoa, että se litku räjähti. Usko pois. Se on sinun vikasi. Et ole tosissi! Hän on. Hei, jatkakaa kävelyä, voimme keskustella tästä, kun pääsemme ulos. Juu, minulla ainakin on paljon sanottavaa. Tästä saisi varmasti kirjoittua hyvän artikkelin. Ojei! Savu tulee taas. Mitä nyt? Ei mitään, minä vain. Oletko kuuroja? Menkää ulos. Jätin Pengin artikkelin luokkahuoneeseen. Kaikki tuo oli turhaa, jos menetämme sen. Tässä oli joku juttu joskus. Kaikki jatkavat kävelyä oven suuntaan, mutta minä jähmetyn paikalleni päättämättömänä. Menen takaisin hakemaan artikkelia ja käännen takaisin, jos huoneessa oikeasti on liikaa savua. Olisi typerää mennä takaisin luokkahuoneeseen. Parempi seurata muita. Joku oli kallettanut mulle viestiä, että riippuen siitä, mitä mä teen, mä saatan nähdä kenttinin tai jotain, tai saada kuvata jotain. Ja minun on nyt selvitettävä perinpohjaisesti, että mitä minun on tehtävä, että saan maailman parhaimman lopputuloksen. Tuossa ei lue, että onko se plussa vai miinus. Eikö se lukee taas illustration? Joo, voi helvetti, helvetti. Eli me mennään takaisin hakemaan artikkeliin. Mä muistelinkin, että mä halusin enää reunalla, joten mä menen takaisin hakemaan sen artikkelin. Täällä on edelleen savulla, mutta ei enää niin paljon. Voin hakea artikkelin. Pidetään hengitysten ja suuntaan tavaroitani kohti. Missä? Kaivan laukkoni, mutta se voi estää minun näkemästä kunnolla. Ota se koko vitun laukku! Ei ole todellista. Missä se oikein on? Lopulta löydän sen ja taittelin sen takkini taskuun. Ei mulla ole takkii. Päätä, että mulla on niinku silleen pelissä, mutta mulla ei ole niinku nyt. Yllättäen minua alkaa huimaamaan ja hengittäminen vaikeutuu. Kurkuni alkaa kutittamaan, ei kannata jäädä tänne pidemmäksi aikaa. Mutta sitten minä kuolen ja kenttiin pelastaa minut. Minun on lähdettävä pois täältä. Olet hulluin tyttö, jonka tunnen. Joskus todella mietin, mitä pääsisi oikein liikkuu. Thanks, I'm a crazy dog. Ja kenttiin, mitä sinä täällä teet? Kai ymmärrät, että olisit voinut menettää tajuntasi. Kai ymmärrät, että olisin voinut menettää kaiken. Minä tunnen oloni hieman hölmöksi. En tiedä, mitä sanoa. Siis, se tajunnan menettäminen olisi varmaan niin pahin juttu. Jos mä menetän tajunta, niin mä jään tonne hengittämään tuota vitun paskaa savua ja mä olisin kuollut siihen savuun. Erityisen tumma savupilvi siirtyy kohdallemme. Se on Amberin lihava olemus. Se oli niin paksu, etten pystynyt näkemään kundia. Yllättäen tunnen, kuinka minusta otetaan kiinni ja jalkani eivät enää koske lattiaa. We're walking in the air. Yeah, vittu itse paska kuva. Kenttinkään toiminut ulos huoneesta Aleksin näytteessä tietä. Voi vittu, mä painoin jotain. Eikä olet ottanut liikaa riskejä. Ei sinun todella tarvitse. Mä en edes painanut. Siis mä en edes koskenut tuohon juttuun. Ja silti meni seuraavaan. Mä en kykene. Voit yrittää estää minua, jos et halua, että kannan sinua. Haha, okei, sinä voitit. Dean Beach. Annan pääni nojata hänen olkapäätä vasten. Ooo, tuut sanon niin lopata. Hyväksi hänen silissään. Mitä? Onko kaikki hyvin siellä takana? Eihän paketti ole liian raskas kentti. Paketilla on korvat. Tämä on hyvä merkki. Se tarkoittaa, että se on elossa. Kusipää. Noin. Jui, juostaan. Los. Kentin laskee minut alas ennen kuin astumme ulos. Muut katsovat minua oudosti, kun saavun kundien kanssa. Missä te olitte? Tämä on minun vikani, rouva. Palasin luokkahuoneeseen hakemaan jotain. Kundit vain halusivat hakea minut takaisin. Olet todella ajattelematon. Mä elän reunalla, mulla on swaggy. Olethan kuitenkin kunnossa. Juu, olen. En ollut luokassa pitkään. Oletko varma, että voikot olevan täysin kunnossa? Well, let me take a dig and see what happens. Olet turhan huolissasi kenttiin. Minä voin oikein hyvin.
Olet kuitenkin shokissa. En jätä sinua yksin, ei sitä koskaan tiedä. Älä liioittele! Ei, anna sen liioitella. Miksi näyttäyt sille lääkäri? Dr. Feelgood! Poistumme koulun alueelta, kentin pysyi seurassani ja katsoi minua kuin voisin pyörtyä hetkellä minä hyvänsä. Rehtori tulee luoksemme. Okei, okay. Kotse rakee. And one, and two, and one, two, three, rakee. Mitä oikein on meneillään? Ei meillä pitänyt olla evän kotiharjoituksia tänään? No olisiko kannattanut olla koulussa eikä syömässä jotain pullaa jossain? Tämä ei ole harjoitus. Sanotaan vaikka niin, että meidän olisi pitänyt tehdä kaikki varotoimet. Mitkä varotoimet, mistä oikein puhut? En ole täysin varma miten, mutta kaksi opiskelijaa onnistuvat räjäyttämään sekoituksensa. Anteeksi mitä? Ruodellaan ei selittää rehtorille mitä tapahtui. Muijat on ihan paniikis. Osa opiskelijoita alkaa taas näyttämään hermostuneelta. Ei ole normaalia, että meidän on tehtävä jotain noin vaarallista, olisi voinut polttaa itseni tai pahempaa. Se olet sinä, joka on vaarallinen, näin tiedät laittamassa mitä sattuu kolviinne. Hei, räjähdys oli hänen vikansa. Amber laittoi polttimen liekin liian suureksi. Enpäs! Luuletko, että meidät lähetetään kotiin tämän jälkeen? Toivottavasti. En usko, koulussa ei ollut tulipaloa, joten... En halua mennä takaisin hengittämään savua. Tämä on ensimmäinen kerta, kun näen kapusiini tuossa tilassa. Ja toivottavasti saan nähdä jatkossakin. Eivät ole joka tapauksessa, eivät he eivät tämmöisiä pitää meitä menemään takaisin luonnontieteiden luokkaan. En jaksanut osallistua keskusteluun, haluaisin mieluummin istuutua... Tyynnyttääkseni... Kentin istuu viereeni. Oh my god! Ja katsoo minua hermostuneena. Oh my god! Älä katso minua noin, anna hänen katsoa! Voin ihan hyvin. No jos niin sanot, en sano. Saanko kysyä, miksi palasit luokkahuoneeseen? Menin takaisin hakemaan koulun lehteä varten kirjoittamamme artikkelin. Kirjoitatko nykyään artikkeleita hänen kansasan? Kansasan. En oikeastaan, se on vain artikkeli, jonka kirjoitimme Aleksin, Arminin, Iriksen ja Rosalian kanssa. Penkin lupasi ottaa koulun lehden takaisin hoidettavakseen, jos onnistumme kirjoittamaan jotain taksipäiväksi. Sinun ei olisi kuitenkaan koskaan pitänyt ottaa riskiä tuollaisen asian takia. Kai ymmärsitkö, mitä sinun olisi voinut tapahtua? Tiedän, että se oli huono idea. But you get to save me. I'm a cat. Se selviää. Se on selvä. Ainakaan sinulle ei käynyt mitään, se on pääasia. Well, I could have gotten your day, but you know. Pikkujutti. Meidän oli odotettava ulkona, kunnes palomiehet saivat tarkastettua luonnontieteiden luokan. Rova Delaneinen varmasti, että olimme jokainen kunnossa, sen jälkeen palasin kouluun. Rehtori pyysi Rova Delaneinen Arminin ja Amberin huoneeseensa, joten saimme pitää tauon. Woo! Voin käyttää tauon hyväkseni itseäkseni Pegin ja antaakseni artikkelin hänelle. Sitten vain pieni vierailuni luonnontieteen luokassa ei ollut turhaa. Uusi tehtävä etsi Pegin ja anna artikkelin hänelle. Kappas näthän, eli kun on ottanut suojatakkinsa pois päältä. Siskollani on varmasti todella kurjaa tällä hetkellä. Tarkoitatko rehtorin puhuttelua? Joo, pelkään, että hän ja Armin erotetaan tilapäisesti koulusta. Erotetaan, mutta se oli vahinko. Ehkä, mutta ilmeisesti opettaja ei ymmärrä, miten se oli mahdollista. He vain sekoittivat aineksia keskenään sattumaan. Varaiset eivätkin muista, miten pistivät kolviin. Miten sinä sen tiedät? Näin kuinka heillä oli monta kokeilua menossa samanaikaisesti, joten en yhtään ihmettele. Jos Ruben Delaney ei olisi ollut paikalla auttamassa meitä, ei mitään olisi luultavasti tapahtunut. Sanotaan niin. Niin, mutta he ovat todella vastuuttomia. Minusta kaikkia syitä ei voi pistää opettajan niskoille. Ei niin, mutta kaikkia voi pistää rehtorin syyksi. Eikö mitään, mutta kaiken voi pistää rehtorin syyksi. Se oli kuitenkin se, joka vaati, että opettaja lähtee luokassa kesken kurssin. No siis true. Hetkinen, oletko tosissasi? En, minä vain vitsailen. Haha. Mutta perusteluni on looginen, jos oikein mietin asiaa. Mietit asiaa. Minä mietin asiaa. Voisit kertoa teoriisi rouva Shermanskille. Hän varmasti arvostaisi sitä. Ai, se on se rehtori. Varmasti en olekaan ollut jälkiistunnossa pariin päivää. Minulla on jo ikävä sitä. Hyvä juttu, kaveri. Miksi sä oot täällä? Melody Iris, oot Capucinin ympärille? Älkää olko. Haluan lähteä, Charles. No lähde senkin traumaperäinen stressihäiriön lapsi. Rauhoitu, ei ole enää mitään hätää, paitsi minä. Palomiehet varmistavat kaiken, joten voit olla varma, että me olemme enää vaarassa. Me ollaan danger. And danger. Remember me. Capucin hengittää epätavallisen raskaasti. Hei tytöt, antakaa hänen hieman hengittää. Et voi tunkea nyrkin se kurkku.
luulen, että hänellä on paniikkikohtaus tai jotain. Ehkä meidän pitäisi viedä hänet terveydenhoitajalle, onks me semmoinkin. En halua mennä terkkarille, haluan vain soittaa vanhemmilleni ja lähteä pois tätä. No tuota, täytyy ensin puhua rehtorin kanssa. Ande on oikeassa, ehkä on parempi odottaa sille välin terveydenhoitajan luona. Tytöt lähtevät viemään kapusiin ja terveydenhoitajan luona. Viekää se pois. En halua nähdä sitä. Kaikilla on asiaa. Täällähän sinä olet, kuinka hullua. Mieti, jos joku olisi saanut sitä litkua kasvoilleen. Hyi. Armin ja Ämpärys olivat tosiaan voineet satuttaa itsensä. He ovat holtittomia. Seuraavan kokeilun aikana opettaja pitäisi tarkkailla heitä ja läheltä. Tai vaihtaa partnereita. He tarvitsevat partnerit, jotka pystyvät hillitsemään heitä. Niin, siitä voisi olla apua. Ei. Mä en osaa puhua, miksi muuten menit takaisin luokan kunnian kanssa evakuoinnin aikana, mitä tapahtui. We just had sex! Eiku mitä? Älä naura, mutta menin hakemaan kirjoittamani arvokin. Siinä ei ole mitään hauskaa, olisit voinut tukehtua savuun. True, näet antakaa mulle empatiaa. Niin, se on totta. En oikeasti ajatellut asiaa, ainakaan minun ei tarvitse mennä hakemaan sitä nyt. Oletko nähnyt Peggyä, voisin antaa artikkelin hänelle. En ole, ehkä hän on kirjoittamassa jotain onnettomuudesta. En yllätyisi, jos koko tämä fiasko auttaa häntä päättämään, että hän haluaa taas olla journalisti. Se on mahdollista, menen etsimään hänet. Nähdään myöhemmin. Let's run. Penki on kuitenkin siellä. Luonnontieteiden luokasta tai jotain. Mutta kukaan ei täällä pimeydessä ainakaan ole. Ja voi hellalle, että koska mun nenä on niin tukossa. Ei se olekaan täällä. Mä oon käynyt koko koulun läpi, mutta se ei ole vieläkään missään. How is this fair to me, Peggy? Blum! Miks tää kuuluu tommosen ääni? Siistiä. Se on ollut kuulla vielä se kerran. Oi, se tuli. Mitä ihmetä? Missä olla Peggy? Peggy, missä ole? Kim ja Aleksi rauhoittelevat Violette. Se on totta, että räjähdys oli näyttävä. Mutta kaikki on nyt hyvin. Minulla ei ole kaikki hyvin. Toivon vain, että Armin ja Ämpärä ovat kunnossa. Heillä ei käynyt kuinkaan vielä. Heillä oli tarpeeksi energiaa kinästellä keskenään, joten en olisi kovin huolissani. Entä sinä, Ande? Voitko sinä hyvin näin, että tulit viimeisenä pihalle? Voin hyvin, älä huolehdi. Haluaisin vain hakea jotain luokkahuoneesta. Se on aika typerää. Pikkuinen on aika uhkarohkea. Mellow bitch! Tai vähän sekaisin. Mellow bitch! Hey! No matter where you go, I'll be back home. Pretty girl, stop. Hey, oh, hey, yes. You know, I know, you know, I know, I'm good, I'm hot, I'm fresh, I'm fun, brand sound. Peggy, minun odottamisen oli jotain, onnistuisin kirjoittamaan artikkeliin, kyllä. Se oli aika hankalaa niin pienessä ajassa, mutta me onnistuimme. Minä arvioin sen, minun on luettava artikkelin hyväksyttävässä ensin. Okei, tässä. Piki ottaa artikkelin käsistäni ja alkaa lukemaan. Tämä on todellista paskaa, minä en tätä lukisi ikinä. Lopulta hän purskahtaa nauruun. Miksi sinä naurat? Me mielestämme kirjoittaneet mitään hauskaa. Tämä artikkeli ei perustu faktoihin, se on vain pelkkiä olettamuksia. En voi julkaista tätä. Hetkinen. Nyt kun sanoa, että kaikki vaivan näkymä oli turhaa. Siltä vähän näyttää, juu. Mutta, jotko siltä lopettaa näiden toimittamisen lopullisesti? No tuota. Muutin itse asiassa mieleni. Täällä on meneillään kaikkia mielenkiintoista. Minulla on muutama juttu työn alla. Olisi sääli olla jakamatta niitä kaikkien kanssa. Minun on valotettava itselleni muutamia rajoja, jotten joudu enää kiperiin tilanteisiin. Jaa, no olen iloinen puolestasi. Vaikka olisi ollut meidän kannatamme helmopaa, jos olisit päättänyt aiemmin. Pakko myöntää, että oli aika hauskaa nähdä teidän rehkivän tämän artikkelin takia. Hetkinen, tarkkailitko mitä? Vähän vain. Ihmiset eivät muutu. Mitäköhän hänen jumijuttunsa koskevat? Ehkä hän tietää enemmän siitä tapahtumassa, joka järjestetään pihan koulussa. Uusi tehtävä mennä koulun pihalle jäädä sitten kotiin. Rehtori on Delaneen ja Armin ja Amberin tapaaminen kesti odotettua kauemmin. Meille ilmoitettiin, että päivän loput kurssit on peruutettu, että voisimme lähteä kotiin. Wii! Tämä päivä oli täynnä yllätyksiä. Aika mennä kotiin. Menen bussilla, koska olen lihava. Täällä on joku! Tässä on kentti. Taas! Miten ne täällä teet? Täällä, mä en tiedä.
Minä halusin itse asiassa varmistaa, että pääsit turvallisesti kotiin. Bye! Marry me, fuck me sideways. Aikoinkaan huomaavaista, mutta toistaa minä voin ihan hyvin. En voi anna hänen ostaa minulle suklaata. Okei, tarkoituksena ei ollut intää anteeksi. Intää anteeksi. Intää. Jätän sinut rauhaan. Käyntiin, odota! Jos se lähti. Kiitos kun tulit pelastamaan minut Aleksin kanssa. Olin typerä ja olitte riskin hakeessani minua. Ja otitte riskin hakeessani minua luokasta. Katso minua silmiin, luotko todet olisi minut jättänyt tukehtamaan luokkahuoneeseen. Minä! Olet ollut todella... olet ollut minulle tärkeä jo jonkun aikaa. Millainen henkilö olisin, jos en tulisi auttamaan sinua, kun tarvitset sitä. Mä en kykene tällaiseen. Kaikki eivät olisi tehneet samoin. Hän ei ole kaikki. En ole kuin kaikki muut. Mitä mä sanoin? Se on totta. Se on totta. Unohtumaan. Tätä iloa en saa. Tätä mä en voi enää vuoksi muuttaa. Enkä haluiskaan. No, minun täytyy mennä. Pidä huoli itsestäsi. Älä mene! Haha, lupaan pitää huoli itsestäni. Nähdään huomenna. Moikka! Mei. Mei, ne sinkusta niin vitu pahasti. Vähän niin hyvä kertaa. Minun täytyy kertoa varhemmille, mitä tänään tapahtui. He tulevat pitämään minua todella typeränä, mutta en voi salata heiltä tällaista asiaa. Totta kai voit. Odotin, että he tulevat kotiin töistä ja kerron heille kaiken. Mutta mitä oikein ajattelit tehdessäsi jotain tuollaista? Isä ottaa minua olkapäästä kiinni ja katsoo minua huolestuneena. Oletko varma, että olet kunnossa? En, minä tarvitsen niin paljon karkkia, että minä kuolen. Mennään päivystykseen varmistamaan, että olet kunnossa noin varmaan. On uskomatonta, ettei koulusta soitettu meille. Minä tänään itse soittaa heille. Aion! Äiti, lopeta. Jos olisin tarvinnut lääkäriä, koulu olisi soittanut ambulanssin. Opettajani varmisti, että voin hyvin. Opettaja ei ole sama kuin lääkäri. Ja lääkäri ei ole sama kuin opettaja, joten... come back! Sanoin jo, että voin hyvin. Olisin jo huomannut, jos jotain olisi vielä. Saat kyllä ihme päähän piston. Et edes käsitä, millaiseen vaaraan pistit itsesi. Maybe I do, maybe I do. Ai vittu. Tiedän, että se oli todella typerä idea. Anteeksi. Emme tarvitse selityksiä. Haluamme vain tietää, että tulet käyttämään päätäsi tulevaisuudessa. Äiti halaa minua. Olen varovaisempi. Juuhan. Juu. Mitä sä teet? Terveytesi on paljon tärkeämpi kuin joku pieni artikkeli. Hänkin halaa minua, mitä täällä tapahtuu. Kerro mulle. Onneksi sinulla ei käynyt mitään vanhempani vaikuttavat hieman järkyttyneitä minua kaduttaa, että aiheutin heille huolta. Onko se työmies? Ainakin opin olla tekemättä mitä sattuu. Onko? Romaine. Niin, ehkä on parempi olla hieman hiljentymme koulussa vähän aikaa. Ei todellakaan. Aion viettää aikaa ystävieni kanssa ja pitää kerrankin matalaa Facebook-profiilia. Kuka enää Facebookissa? Kaikki on Facebookissa, miten kuka siellä? Juttelen jo aika kaveri. Ooo, tämä jakso menee päätökseen. Mutta se on varmaan ensi vuoden juttu. Kaposiin on täällä, hyvin vittu. Miten sinä voit? Miten niin? Miksi sinä voisi hyvin? Koska sinä et koskaan voi hyvin. Et vain vaikuttanut voimaan kovin hyvin eilen. Puhut omiasi, kukaan ei sitä paitsi kysynyt mielipidettäsi. Tapaitte sitten. Okei, yritin vain olla ystävällinen. Jätä se ystävillesi ja anna minun olla. Miksi sä etit ovena auki? Nyt kaikki kuuluu tänne, mä en halua. Pistän ne pois! Poistan ne pis! Grandma isn't here. Ashi ei. But Christmas is. That they need it. Hater. How you even it? Harder man. Miksi et sä nyt löydä ketään? Koska kaikki on piilossa siilossa. Danke for you for watching this episode, and if you want to, you can check out the social medias in the description down below. Ja me nähdään taas kahaan, ei ku hei, te saatte ton jouluspesiaalin jouluna. Että oikeesti saa. Se on minun jouluihanen teille. Joten nauttikaa siitä, vaikka kukaan ei oikeesti haluu noita tyhmiä spesiaaleja enää, mut koska niitä on silleen rajallinen määrä, niin mä voin ihan yhtä hyvin tehdä ne.
Joten me nähdään jouluna, kaverit. Siihen asti. Hei hei.